Joo, moro moro! Tällä kertaa täältä Humble Bundlen kätköistä löytyy tämmönen peli kuin Overload. Eli Overload on toi Descentin tekijöiltä uusi peli, joka on aika samanlainen kuin se alkuperäinen Descent, joka tehtiin 95 vuonna. Tätä määritellään, jos on vaikka tuolta treenaa. Mulla on hotshotteja tietenkin. Joo. Kaikki näyttäisi on kunnossa. Mennään. Okei, perinteiset vastit. Tässä on invertoidu kontrollit, mutta ei. G-stä, okei. No niin, nyt mentiin. Katsotaan, mitä tää menee. Whoop, ruveta toi vielä. Noin. Wow. Tää pyöri ainakin tosi. Ja meni hyvin. Kontrollit on siis vähän paremmat, mitä siinä alkuperäisessä Descentissä. Siinä on vähän tommoset erikoiset omasta muistokuvasta. Tässä näyttäisi olevan vähän kaikenlaisia uusia aseita. Sitten on näin. Voi, et saa mosa. Mä tykkään näistä räjähdyksistä kyllä tosi paljon. Aika siistejä. Joo, otan noin mukaan. No, pääsenkö tuolta? Ei. Look for a way to unlock the door. Painetaan tuota nappia. Noin. Toi varmaan auttaa. Joo. Ei. Oh, et sä muuhun osu. Ohoho, mä saan sut. Noin. Nyt räjähtää. Komeeta. Oi. Jekku perkule. Herkules. Noniin. Jatkaa matkaa. No. Refill your energy. Okei. Okay. Sitten tuonne päin. No. Noin. Kohti luulostaa. Ei hetkinen. Tuolla on yksi heemo. Pistetään palasiksi. Se tulla on se holotide. Okei. Okay. Kiitoksia. Tässä on kyllä hyvät äänekin kanssa. Siitä lisää propsia näille tekijöille kanssa. Mä siis tästä enemmän tykkään, mitä siitä alkuperäisestä. Tässä on aika samanlainen tää perussilja. Lennetään täällä. Ammutaan potteja. Tontakin mä haluaisin. Mennäs tonne. Mitäs sieltä löytyy? Whoosh. Noniin. Nyt saatiin saavutuskin. En löytänyt ihan kaikkia power-appeja, mutta ei se niin. Ei se niin tärkeetä. Joten mennäs ensimmäiseen oikeeseen missioon. Ymir Outpostiin. Nostetaan vähän vaikeustasoa. Ei siinä. 11 years ago, Juno Offworld Automation established the colony of Cronus Frontier on the moons of Saturn. Today remains the only permanent settlement on Mars. Ymir, 16th moon of Saturn, Cronus Frontier, Automated Exploration Outpost 2. 21:18:08 GMT of 24:18. Varmaan. Varoitus, varoitus. Hermo, vainko. Löydetty. Hello. You are on board the MPSV Iberia, a multi-purpose supply vessel registered to Cronus Frontier, a subsidiary of Juno Offworld Automation. My name is Mara. I am a synthetic intelligence construct. Do you remember your name? Memory loss is a symptom of cryostasis revival. The effects are temporary. We are now in orbit around the moon of Ymir, approximately 22 million kilometers from Saturn. We received a distress signal from the mining facility here. This is Ymir, outpost, Cronus Frontier. Autonomous operators are hostile.
Repeat, auto ops are hostile. We have 4 dead, 5 wounded, 2 missing. Please assist. An autonomous operator is a worker robot. Their safety protocols should prevent them from causing harm. Something is wrong. In accordance with the Olympus Mons Convention, we must provide assistance. You will need to enter the mine, destroy all hostile operators, locate survivors, and secure the facility. A Godachi light gunship is docked on board this vessel. According to your personnel file, you are combat qualified to operate it. Your gunship has a universal pylon interface. With the UPI, you can equip new weapons acquired in the field. Good luck. Joo, kyllä mä tykkään aina uusista aseista. Eli tässä on meidän Godachi Light Gunship Mark II. Rooli on ollut tämmönen yleisöllinen juttu. Impulssikanuunat 1600 kilogrammaa. Mennään. Okei. Okay. Joo. Meillä on paljon aseita käytössä. Kyllä sitä hyvältä. Oikein hyvältä. F-O flare. Okei. Okay. I am now receiving transmissions päälle. From the moons of Taurus and Skull. This is Taurus. Our operators are malfunctioning. Two people are dead. Several injured. Three missing. Ilkeä joutu. Skull here. Also what malfunction is confirmed. We've lost 5. 3 missing. We're barricaded in the surveyor station. I will attempt to contact the other Kronos Frontier facilities. Teepä sillä. Mä nappaan näitä holopalloja täältä. Joo. Onko vähän pastoita? Jaa, nää menee kyllä vastaan. Ei oo enää hätätilaa. Hätätila peruuttu. Täällä on kavereita! Wow, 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 ettei tämä mua saa. Liian nopea teille. Liian nopea. Oh. Lautit teit tulee. Ette saa. Hähähä. Hoidin teidät hengiltä. Peränä muu perässä. Mä oon pallut turvaa. Missä on minun? Toi oli hela joo. Sinne on hela. Nois. Kuka sinne? Ho, eiku. Häffä. Joo. Mikähän se? Kuiden tuolle. Missä sinne? Aina sitten tuo nappia tuossa. Painetaan. Niin se on painettu pohja. Collect security key to access security area. Alright, edetään. Lennellään. Tässä täällä on fokseja, muita. Joo, lamppuja. Tämmösiä. Hehe. Olen ystävällinen tälle alukselle. Hetkinen, tuli on väärä. Väärä kohta. Voi, mulla on karttakin. Nois. Elikkä tuolko on meillä niinku toi. Okei. Lennetään tosta suoraan vaan jo ylös. Jo. No. Joo. Tänne joo. Ihan hetki. Joo, kattoi vähän kontrolleja vaan. Tostahan se tuli joo. Nyt me löydetään perillä vähän paremmin. Missä on sitä soukkoa lentoa. Aa. Lennä edellä. Pikkupallo. Lennä. Näkö mä tänne palloseni. Pidämme sinut turvassa. Näytäkäänpä sitä. Uskettaa. Näitäkin. Nyt räjähtelee kaikki. Tää on kuin
Just Cause avaruudessa. Hauska juttu. Oi! Oi! Lisää kavereita tänne remonttiin. Tänne korjaukseen. Ette osu. Liian nopea. Aivan liian nopea. Follow me to the security key. No mihinkä sä menit? Hei. Pallo. Pallo. Mihinkä sä menit? Siinähän sä oot. Kiitoksia. Mennääs. I have retrieved Kuulosti. A message from CEO Gabriel Cantor. It was sent 22 days ago. Vasta. To all Cronus Frontier employees, an attack on this colony is imminent. We must take immediate action to fortify all facilities. Every base, no matter how small, must be prepared, or everything we built out here will be taken from us. Mene kappaleiksi. Noin. Nois. Wow. Energia! Energia! Oh shit! Nyt sattuu, sattuu. Sattuu! Ai! Mä kuvalin jo. Ai. Jaa, se oli semmonen pikakatselmus tähän. Overloadiin. Jotain. Seuraava kertaa.